оттакко озо ловен омо агронолиюа килбах, сидепидо периодика юлгуамо. Монта шатуа вотта эннин маткалайсе тенне тултых. Rakennettih kyläpieni, järjestettih kalanpyyntih. Luen runoilijani kilpailu on Periodika Kustantamon ja toista kertaa järjestämä. Viime vuonna se pidettiin ensimmäisen kerran. Tuolloin toimeenpiteeseen liittyi paljon runojen lausuja, niin Periodikan resurssi- ja mediakeskus päätti toisen kilpailun pitämisestä. Tällä kertaa se on omistettu Periodikan syntymäpäivälle. Viime viikolla kustannusliike on tullut 31-vuotiaaksi. Minä yleensä ei ole tahtoisin potakoja kaikki, ken suvaitsio karjalaisia, vepsäläisiä, suomalaisia, venäläisiä runoloja. Yhtykkää tähän kilpaa valikkoa omaa runoilijan paras runo. Da, olgua rohkeet luvekkoa se kirjoitakkoa ja työntekijä meille. Minä itsekin yhtyin tähän kilpaa, luvin Aleksandra Medvedevan Santo Karhun runon, kun tuo nimi on Regipajo. Minun mielestä Santo Karhu on yleensä lahjakas, nerokas kirjoittaja ja runoilija, ja tämä Regipajo miellyttää minua kaikkien nimellä. Kilpailuihin osallistujan pitää postata runovideo V-kontakti sosiaaliverkon omille sivuille varustamalla hashtagilla Chitayumaivopaeta tai lähettää video sähköpostiosoitteeseen kielikeskus@rkperiodika.ru. Voittajat valitaan 4 sarjassa. Erikseen arvostellaan runoja venäjän, karjalan, vepsan ja suomen kielellä. Videot otetaan vastaan heinäkuun 15. päivään mennessä. Voitteet julkistetaan 22. heinäkuuta. Parhaat lukijat palkitaan Periodikan kirjauutuuksilla.